Terve! Olen Henri, alias Henrys Pub, alias Henu, alias Riffi, keisari, hetkinen, toi mun oma kekseli. Niin, soittokamoja tässä pitäisi esitellä ja tällä hetkellä pääinstrumenttina toimii tällainen Harley Benton. Suoraan Saksasta, tai siis Kiinasta. Mutta ei anna nimen hämätä, nimittäin soittopuolelta mä oon aivan mucho bueno, etenkin kun tallassa on Lundgren M7. En siis fanita Meshukaa varsinaisesti. Mutta joo, siis reeneissä pyöri mun vanha kunnon sotaratsu, punainen Fender Stratocasteri aikoinaan, kun aloiteltiin bändin kanssa. Se oli niinku mun main pääkeppi forever and ever, paitsi silloin kun Harrikka sai Lundgrenin, sit se meni niinku tää kitara. Oikeastaan mikä tahansa missä on tää mikki, niin toimii. Tässä on myös paritonin skaala, joka oli semmonen kokeilu viime vuonna. Olen soittanut Fender-skaalaisia kitaroita koko elämäni. Ja ajattelin kokeilla sitä vähän pidempään. Ominaisuuksiin kuuluu kielien tiukkuus, jolloin hyvin raskaan käden down-pikkauksella kielet pysyy vireessä ja soundi on mitä tiukin. Tiukka soundi pitää olla köyttömeiningeissä nimittäin. Tästä alhensiltana päästään tähän päästyrkkariin, kiukaaseen, alias mä en keksi kolmatta nimeä tolle. Mikä on vahvistimelle hyvä onomatopoeettinen? Niin! Siitä tulee ääntä! Se soi lujaa. Elikkäs, tällä hetkellä päästyrkkarina toimii tällainen Bugera 6260, joka kulkeutui käsieni johtuen siitä, että alkuperäinen treenikämppäsetuppi, joka muodostui Line 6 Pod HD:stä ja Fenderin transistorivahvistimasta, ei oikein miellyttänyt lähinnä sen vuoksi, että bändikaverilla Ladella on tuollainen Blackstar, putkivahvistin ja kitarakamahimo sitten iski, niin kuin se aina iskee, ja piti sitten saada putkivahvistin. Erittäin olen tyytyväinen hankintaan ja kyllä livesoitossa putki on aina putki, ei siitä mihinkään pääse. Mainitsemani Pod HD toimii kotihommissa, nauhoituksissa tällä hetkellä. Sekin ehkä vaihtuu jossain vaiheessa, mutta tosiaankin niin digi on ihan jees siinä kotistudiohommissa ja livenä aina putki on putki. Bugera 6260, joka polveutuu 5150 PLV-vahvistimesta omaa köyttömeininkiin hyvin skulaavan komppisoundin, joka tässä touhussa on kaiken A ja oikeastaan muuta ei tarvii. Eli kun lähtee tiukka komppisoundi, niin sitten ollaan jo niin 95% maalissa. Masteri on vähän pieni. Aukastaan pääteputkea pikkasen. Okei, siis toi nyt ei varsinaisesti tullut Goethe, enemmän shukkaa, mutta sekin lähtee. Tuossa vahvistimen edessä on tommonen pedaalilauta, jossa tällä hetkellä on ihan hirmuisesti boostereita, joita oikeastaan ei tällä hetkellä käytettyä ollenkaan, mutta ne on tarranauhalla kiinni siellä, joten ne saa pysyä siellä. Lähinnä käyttelen Pitch Blackia, Korgin Pitch Blackia, tuneria ja Bossin NS2 Noise Gatea. Siinä ne oikeastaan on. Kanavavaihdinkin on Bardissa, mutta no, mitä mä valehtelisin, jos sanoisin, että käytän jotain muuta kuin liidikanavaa, koska se on juttu. No näillä mennään. Boardi kulkee reeneissä mukana ihan vaan sen takia, että siinä on tuneri ja noise gate. Bugera hoitaa homman kotiin tällä hetkellä. Tulevaisuudessa ehkä jotain muuta nuppia 212 kaappia alle. Mut sehän ei kuulu tähän rigroundeen. Mitä mä oikein suunnittelen tulevaisuuden ostinta vittu? Ei se väärin oo. Kässistä ei pääse koskaan eroon.
Mutta tää on kuitenkin Rick Rundown, niin näillä mennään. Soundi on mitä parhain. Katsotaan sitten seuraavassa Rick Rundownissa, mikä muuttuu. Koska kitarakaman himo on ikuinen. Palataan myöhemmin asiaan.